musiikkia voisi pitää, matkan musiikkia. Paikallinen johtava puoli on mukassa ystäviä, eli Dominion on Citizen Traditionin kanssa sodassa. Ja tää on nyt sen niin kuin senaattorin niin kuin porukka. Ei hitsi, ne osannut, koska tää menee kohdettiin täällä näin. Valtaa. No niin, no ne on muilta osapuolelta niin käytännössä ottanut sen. Ja tää on 2 viikkoa nyt kestänyt tää sota täällä näin, ja aika paljon pelaajat pelaa tän Dominionin puolella. Ja on jo oikeesti saanut aika hyvin estettyä, että tää porukka ei nyt saanut tän enempää nyt prosenttiosuutta tästä järjestelmästä. Resutustaistelu. Täällä oltiin nyt hakemassa palkkiota tietysti tehtävästä, minkä mä oon tehnyt. Tossa noin. Eli tuli piraatteja hätysteltyä, niin siitä saa palkkaa. Ja näillä tehtävillä niiden suorittamisella pystyy pelaajat vaikuttaa siihen, että mikä joku systeemin prosenttiosuus on joku faktio jossain järjestelmässä. Paljon niillä on valtaa. Sitten jos se on 100% se valta, niin sitten alkaa hassuja juttuja tapahtumaan. Sitä ei yhä täyttä varmuutta. Niin sit tässä näkyy paljon mitään. Nythän mä kartoitin tosiaan tän tähtijärjestelmän, niin kun mä aloin täällä toimimaan. Paljon. Sillä yksi asteroidikenttä on vielä jäänyt kartoittamatta, ja mä aina vielä törmään siihen. Pitäisi sensoreilla tulla ja kartoittaa, mutta tässä nyt ei ole löytöretkeilyyn sopivia sensoreita tässä aluksessa. Muuten tää on ihan hyvä, hyvin varusteltu paatti. Taistelualueella tuosta pitäisi valita toi oma osapuoli, eli käytännössä niinku nää oli vapaakampiaita kaikki pelaajat. Sen enempää millekään osapuolelle. Sitten jos tekee hommia jollakin tietylle osapuolelle ja vaikka laivastolle, niin alkaa saada niinku noita arvoja, asteita. Mä oon niinku tehnyt jonkin verran ja yllättäen federaatiossa päässyt kadetiksi, imperiumissa mestariksi. No allianselle en oo yhtään tehnyt hommia. Ja ne ei oikein tykkää sitten, jos sä epäonnistut tehtävissä tai niinku hylkäät tehtävät, otat tehtävän ja hylkäät sen sitten, niin mä en oikein tykkää silloin siitä. Tähtijärjestelmiä on erilaisia, tää on feodaalijärjestelmä, että kaikkea anarkiasta lähtien. Silloin anarkia ei periaatteessa, vaikka se niinku hallitusmuotona täällä mainitaankin, niin se on vaan, että siinä järjestelmässä nyt ei ole mitään järjestäytynyttä valtaa tai valtaa. Joo, lähestymisen loppuvaiheessa pitää vähän olla niin hereillä, muuten lennetään ohi.
vähän. Miten se tosta niinku kohtaamislaskurista niin katon niin enemmänkin sitä, että mikä on sopiva lähestymisnopeus. Kaasu. Planeetan ympärillä on noin rinkulat, niin se tarkoittaa niin painovoimakaivoa, että kuinka vahva se on jossain tietyssä kohtaa. Hidastaa mukavasti niin alusta. Muuten saattaa vetää ohi. Nopeus sinisellä. Keskelle pitää saada mukavasti istumaan. Se on sininen, kun saa niin kuin istumaan. Docking successful. Yeah. Engines disengaged. Mulla on laskeuduttu. Palveluita tosiaan, niin piiksata ja noidata. Kontakteista löytyy kaikki mustasta pörssistä, jos löytyy. Mut nyt mulla ei ollut enää mitään asiaa täällä näin. Ilmoitustaululta löytyy kaikki tehtävät. Mä lopetan tämän tehtävän, niin palautan tosiaan. Se vaikuttaa mun maineeseen. Ja sitten se vaikuttaa myös siihen, että kuinka paljon sillä on valtaa tällä faktiolla, mikä sen on tilannut. Ja siinä on jotain muitakin muutoksia niin kuin tulee tähän näin. Tässä nyt niin kuin levottomuutta tuli, kun on käynyt räiskimässä vähän. Ja sitten taas toinen faktio, niin sillä taas niin kuin ei peli etene niinkään hyvin. Että ne ei oikein tykkää musta ja niillä vaan niin kuin valta on vähentynyt, jos se vähenisikin. Ja voidaan katsoa, niin
No nyt tossa näkyy heti, että Imperiumissa on saanut huono mainetta, kun auttanut niiden ystäviä. Tää ei ainakaan nousi nyt tää tradition, toi on vielä nousussa toi Dominionin valta. Mutta seuraavaksi meillä on nyt oltu sodasta kiinnostuneita, vaan me oltiin kiinnostuneita siitä menossa Akhernariin. Ja niin Sorbakossa oli orjakapina, mä jätin sinne itse asiassa mun aluksen. Siis sen pääaluksen Cobra 3. Onneksi täällä on hakutoiminto, koska 400 miljardia tähtijärjestelmää olisi ehkä vähän lähtuuden kiinto. Tää ei halua antaa mulle ihan loppuun asti. Mennään niin kohtuullisen lähelle. Nyt se jotenkin antaa. No niin, eli tässä on kaksi vaihtoehtoa, eli on niin kuin taloudelliset reitit tai sitten niin kuin käytetään saa ihan maksimikantamatkalle hypätä. Ja se nyt vie enemmän bensaa se epätaloudellinen reitti, niin sen takia antaa mulle vaan tonne asti. Tietysti tankataan tuossa matkalla, eli lähdetään tuolta noin ja mennään niin kuin. Eli tuossa itse asiassa näkyy, että punaiset on Imperiumin maailmoja, vihreät on yksityisiä, sitten federaation jäsenet on sinisiä ja allianssiin kuuluu noin keltaiset. Tätä voisi tietysti tätä karttaa muuttaa vaikka niinku hallitusmuodon mukaan, että niin toi on federaation maailma, tuossa on niinku demokratia. Täältä voi itse asiassa katsoa sitten tämän järjestelmän tietoja. Mikäs toi on, ja vähän niinku arvailla, että mitä sinne kannattaisi vielä tosiaan lastina sitten. Maankaltainen planeetta. Itse asiassa maakin on tässä maankaltainen planeetta. Kiva. Jees. Sitten lähdetään purjehduksen. Tosiaan eli navigaatiosta löytyy. Täällä on niinku kaikkea mitä tässä järjestelmässä on ja sensorit havainnut, niin tossa on niinku tommonen reittimerkki, niin se on lukittuna valmiiksi. Ship released. Engines engaged. Kun mä alussa räjähtää, niin sai vielä uuden tosiaan niinku, että ilmaisen aluksen tai sitten niinku ihan niinku ostaa halvalla takaisin oman entisen aluksen. Sä tälläkin oli 30 euroa. Korjuvaa siltä. Tässä on jonkinlaisia niinku vakuutuksia tulee ja en tiedä. Vielä ei ole mikromaksuja. Tää on niinku sen tyyppinen, että sä niinku ostat tän peliä ja sitten sä voit pelailla täällä yhdellä hahmolla. Lisäominaisuudet niinku, jos haluat hirveän kasan aluksia tai sitten lisää hahmoja, niin ne saattaa olla maksullisia jossain vaiheessa. Mutta että vielä ei ole sillain mikromaksuja. Että voi niin kuin ostaa näille aluksille noita noin niin kuin pinnotteita erilaisia Suomelle lipun Viperille, mutta ne ei ole sillain niin pakollisia pelin kannalta. Sillain niin tässäkin näkyy se, että se, tämä on niin vanhalla tyylillä tehty. Tämä peli on menty mikromaksuihin. Joo, täällä oli orjakapina täällä Sorbakossa ja siitä uutisoitiinkin tuossa joulun tienoilla aika tiiviisti, että oli Imperiumi palauttanut luovasti tuon järjestyksen, josta vielä on itse asiassa jäänyt sota-aluksia tänne järjestelmään. Voisin nopeasti tuossa näyttää ainakin yhden. Näitä löytyy näitä isoja aluksia myös jostain taistelualueelta, mutta
jossain operaatiossa joutuu hyökkään niitä vastaan kanssa. Pääasiassa ne on ihan kivan näköisiä vaan, että jos otetaan voimaa pommaa, iso alus. Se on reikä juusto. Shippi jostain syystä. High Metal Content Planet. Okei. Kiva tietää. Isoja nää Capital Shipit. Flight assist on. Niillä on aika yleensä niinku ihan omat nimetkin. Ihan joka paikassa on. Flight assist off. Tuosta ne taitaa pieniä hyvittiä laukasta. Tarvittaessa. Ihan vakuuttavan näköinen kyllä tää. Mutta sitten telakalle tosiaan. Flight assist off.
Elitepöydästä tuttu. Elakointisuuntia on tasattakaan paksikaan. Pyörimisen aikana saadaan tietyllä paljon. Docking request granted. Laskeutumisen hitaasti ja fiksusti. Niin tää on muuten yksi kans, että ihmisillä on ihan järjettömän määrän vaikeuksia tän niinku telakoitumisen kanssa. Mä en tiedä, että onko se niinku luontaisista pilotin lahjoista vai siitä, että pelejä on aikaisemminkin pelannut. Ja monessa pelissä on joutunut niinku elitessä nimenomaan niinku tekemään tän telakoitumisen niinku pyörivään rakenteeseen. Ja kaikki varmaan tietää muuten, mistä elokuvasta tää on. Tää on peräisin. Sitten mennään katsomaan maalusta. Tuon beamturretin voisi kyllä oikeasti myydä pois ja muistaa parempiin sensoriin. Tuo puolen millin kuitenkin pyssy. Sillä saa jo aika paljon kaikkea kivaa. Kyllä. Sinne meni. Telakalle. Ja täällä on... Täällä voisi itse asiassa ostaa itselleen niinku erilaisen aluksen. Tää on nyt se aloitusalus. Tää on siis se, mikä mulla äsken on. Vähän kalliimpaa. Nää on aika halpoja kaikki. Cobra 3 on kyllä äärimmäisen hyvä ja se on semmonen perus yleismies ja antoi se alus. Tuossa aika vähän kaikkea tehdä. Taisteluun ehkä tota noin niinku... Ei välttämättä ihan paras mahdollinen, mutta kai se näkyy pärjää. Noin. Cobrassa. Näkyy. Ohjaimet on samat, mutta meillä on vähän erilaiset tilat täällä näin niinku isompi alus niinku. Niin. Mun täytyy tosiaan niinku vaihtaa. Ei, väärä. Väärä minun vaihtaa sensori. Eli tässä nyt näkyy, että mitä kaikkea erilaista mulla löytyy. Ne on päivitetty vähän niinku joka järjestelmään niinku johonkin. Tää oli äärimmäisen huonoja. Yllättävän kallis itse asiassa nämä niin kuin
jos halus löytyä retkeilijän leikkiä, niin keskiverto niin kuin Discovery Scanneri on niin kuin 500 000. No. Kakkostaso. Eli tällainen peli tällä kertaa, varmaan seuraavalla kerralla niin kuin katsoin nyt, jos ehtii vielä tänään nauhoitella, niin lähdetään kohti Akhernaria. Ja luvassa on taas paljon hyppimistä. Sellaista.